30 euroa. Asiahan on. Huomenta. Anteeksi! Missä on mörköjä? Ei oo tietoa. Haluut sä tur... Ei mulla oo kivääriäkään. Sinne meni! Ukko. Jeppi. Koko liha piivi. Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Jukka Palmu. Ja suomalaiskannattajat kyllä tietävät, mistä on kysymys, joten nyt sitten se ylimääräinen pelaaja käyttöön sieltä katsomosta vielä ja huuto peliin. Ihanaa! Ihanaa! Tapaa mut! Ja tuhkakuppiin jättää Boston sätkät. Olen kyllästynyt pelkäämään. Siksi nukun pistoli mun tyynyn alla. En mä mitään nukkunut eteen. 5 tonnia! Turpa kiinni nyt!